Teurastaja tässä, terve. Semmoista videota on toivottu, että miten näitä kiekkoja voisi säilyttää. Ja nyt sitten on semmoinen video, että kerrotaan, että miten teurastaja säilyttää kiekkojansa. No ensinnäkin, kun niitä kiekkoja kertyy ja kaikkia ei ehdi heittämään, niin semmoisia kiekkoja, mitä mie en jatkuvasti heitä, niin mie säilyn niitä laatikoissa. Ja mulla on kahdenlaista laatikkoa ollut käytössä. Toinen on ollut tämmönen, tai sanotaan, että ensimmäinen on ollut tämmönen Tokmannin Easy-nimellä kulkeva laatikko. Tämmönen läpinäkyvää muovia. Ja tässä on nämä tilavuusmitat sillä lailla, että tämä on 39 senttiä on tämä pituus tällä laatikolla. En tiedä, onko pohjasta vai kannesta mitattu, koska tämä ei ole täysin symmetrinen. Sitten tällä on korkeutta 29 senttiä ja sitten tämä leveys on 26 senttiä. Eli kiekko mahtuu sinne mukavasti. Jääpi vähän tällä väliästikin, että pystyy ihan vähän liikkumaan. Kiekon halkaisija yleensä on 23 senttiä ja 26 senttiä niin antaa sitä pelivaraa. Ja tässä laatikossa nyt, kun tämä ei ole täysin symmetrinen, niin se 26 senttimetriä on luultavasti tältä ylhäältä. Ja tämä alempi on sitten kapeampi, koska tässä ei hirveästi tätä liikkumavaraa jää tähän näin. Ja näitä laatikoita minä ensin hommasin, kun löysin, että tämmöinen laatikko on olemassa. Tämä on ylhäältä jonkun verran jääpi tuolta väljyyttä tuohon, niin kuin näkyy. Mutta näitä laatikoita oli Tokmannilta, näitä ostin tosiaan, ja ne oli yleensä tarjouksessa noin 5 € kaksi kappaletta. Ja, mutta niitä oli huonosti saatavilla. Ja nytkin katsoin netistä, niin minä en enää löytänyt sieltä hintatietoja tai mitään. Tuo laatikko on tehty Puolassa ja Tokmanni on sen teettänyt ja tuo Easy-nimi tai brändi taitaa olla sen oma. Ja se on 19 litran laatikko, eli jos miettii sitä laatikon kokoa, niin tämä on 19 litraa tämä Tokmannin laatikko Easy. Ja sitten tämä toinen laatikko, mitä mulla on jälkeenpäin hommannut, on tuolta Klaas Olssonilta. Ja tämä on 20 litran laatikko. Ja tämä löytyy nimellä Module, eli Module 20 litraa säilytyslaatikko. Ja tällä Tokmannin, eikö tällä Klaas Olssonin laatikolla, näitä saa pitää sitten kahden eri värisenä. Tämmöisenä savuvärisenä ja sitten saa myös valkoisena. Ja tämä on symmetrisempi tämä laatikko, eli se on ylhäältä ja alhaalta aika lailla saman kokoinen. Tässä oli mitat, oli 39 senttiä tämä syvyys. Sitten oli 29 senttiä korkeus, sama kuin tuossa Tokmannin laatikossa. Ja tässä oli 24,5 senttiä, eli oli kapeampi tämä leveys. Eli se johtuu nyt siitä, että se on alhaalta ylös asti suurin piirtein samanlevyinen. Täällä kans tämä kiekko pääsee vähän liikkumaan. Eli se on aika hyvä siihen. Ja tosiaan valkoisena saapi ja tämmöisenä savuvärisenä. Itse ostin näitä savuvärisiä, koska sitä valkoisesta ei minun mielestä näkynyt läpi. Ja tästä kuitenkin näkyy jonkun verran läpi tästä Klaas Olssonin laatikosta. Ja noista oli hinta, oli kappalehintaa 4,5 €, eli 4,49. Ja niitä oli hyvin saatavilla ja on hyvin saatavilla ainakin tähän videoon asti. En tiedä sitten katoako ne kaikki laatikot nyt sieltä Klaas Olssonilta, kun te käytte niitä ostamassa. Eli tämmöiset kahta erilaista laatikkoa, mitä on käyttänyt. Ja täältä näkyy nyt sivuprofiili, että sinne menee mukavasti näitä kiekkoja. Niitä mahtuu suurin piirtein. Tässä on puttereita ja midareita tässä laatikossa. Niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Y, K, T, K, T, N, T, V, 5, 6, 7, 18, 19. Eli on vaan 19 kappaletta. Ja mitä sitten? No nämä kiekot täällä on kaikki pussissa. Elikkä minä olen käyttänyt tämmösiä krippipusseiksi sanothan. Amerikrip näyttää olevan tämä merkki. Nämä on tarkoitettu pakastukseen ja tämä pussin koko on 2 litraa. Olen havainnut, että se 2 litran pussi on just sopivin näille frisbee-kiekoille. Jos täältä nyt otetaan yksi pussi esille. Tässä on huomattava, täällä on tämmönen
tämmönen merkintä paikka, mihin voi vaikka merkata, että mansikoita tai mustikoita, niin mä oon jättänyt sen aina tuonne kiekon takapuolelle, että tämä kiekon laittaa tänne, niin pistää stampin sille puolelle, missä ei ole sitä merkintää, niin se näkyy koko kiekko sitten läpi siitä. Eikä ole sitä häiritsevää merkintäaluetta siinä tiellä. Elikkä näin. Elikkä tänne menee mukavasti tämä frisbee-kiekko tähän gripin pussiin ja sen saa täältä sulettua sitten ja myös avattua. Ja näitäkö sitten laittaa tuonne laatikkoon, niin ne ei siellä tuo stampit tuota pääse niinkö osumaan toisiinsa sillä suoraan kosketukseen, niin ne ehkä säilyy sitten paremmin. Ja nyt kun tämän laittaa tämän gripin pussin tänne, niin sehän jää vähän tällä yli, mutta ne saa taitettua näin nämä pussin päät sitten. Ja sitten niitä on helpompi itse asiassa nostaa sieltä pussista tai tältä laatikosta yksitellen, kun vain nostaa tästä pussin kärjestä sitten, niin saa yhden keikon kerrallaan nostettua sieltä myös. Mutta tällä tavalla teurastaja säilyttää näitä kiekkoja, mitkä ei ole heitossa, mitä halutaan varastoa ja halutaan, että ne säilyy hyvänä. En tiedä sitten, miten esimerkiksi valo vaikuttaa noihin kiekkojen säilytykseen, että ainakin joissakin kiekossa se valo voi muuttaa sitä kiekon väriä. Ja jos se nyt aurinko paistaa siihen jatkuvasti, niin se on ihan selvää, että se polttaa siitä kiekosta sitä väriä. Että, mutta ei me nyt noita sillä pimeässä ole kuitenkaan kellarissa säilyttänyt, että ihan tavallisesti talossa sisällä, kuitenkin lämpimissä olosuhteissa. Kyllä se kiekko kestää varmaan kylmääkin ihan hyvin. Nämä laatikot ei kestä, kun sen parikymmentä astetta varmaan pakkasta, ja jos menee sitä enempää kylmään ja potkaisee siihen laatikon kylkeen, niin se menee halki. Että semmosia pieniä rajoituksia siinä on. Mutta näin voit säilyä kiekkoja. No niin, sitten on lisäksi niitä kiekkoja, mitä tulee käytettyä päivittäin. Niin niitä kiekkoja teurastaja säilyttää tämmössä kiekkotelihnessä. Tämmöisen kiekkotelihnessä mahtuu parisen sataa kiekkoa aika näppärästi. Ja itse säilytän näitä sitten täällä pesuhuoneen puolella. Niitä voi tuoda sitten vähän tänne märkänä sisällä, ne kuivuu myös täällä. Ja on tuossa näppärästi otettavissa aina matkaan sitten, kun lähtee kierrokselle. Tämä on myös tämä kiekkotelinen rakennettu ihan Klaas Olssonin tuommoisesta kenkätelihnestä. Tuossa on itse asiassa kaksi kenkätelinettä päällekkäin ja siihen aika kivasti saa nuo kiekot mahtumaan ja pysymään. Tuossa on myös semmoinen systeemi tuossa telihnessä, että sitä saa levitettyä, eli tätä saisi. Täällä on tämmöinen teleskooppiputket, niin kuin ehkä näkyy tuosta, tai sitten ei. Niin tätä saa levitettyä muistaakseni joku 140 senttiä leveämmäksi, mutta itse olen pitänyt tässä kapeimmassa asennossa, niin se on kantavampi sitten se hylly myös. Jos sitä levittää, niin se putkihan tietenkin, nyt siellä on kaksi putkea sisäkkäin, niin se on kantavampi. Jos sitä levittää, niin siellä on kohta 1+1 putkea ja se alkaa taipumaan ne putket sitten painon alla. Ja tästä en hintaa muista ulkoa, mutta tarkistetaan sen netistä ja pannaan tuohon videolle se hintakin. Noin 20 euroa muistaakseni on tuommoinen yksi kenkäteline ja tässä nyt niitä kaksi sitten päällekkäin. Ja kolmas tapa säilyttää kiekkoja on tietenkin laittaa niitä esille johonkin. Ja tässä olen käyttänyt tuommoista lautastelinettä. Laitanpa siitäkin hinnan ja tiedot tuonne, tai linkin, tai ehkä jotakin kuvia, että minkälaisia asioita löytyy niitä varten. Niin, eli ne lautastelihneet on tämmöisiä läpinäkyviä telihneitä. Näitä saapi Tokmannilta ostettua myös, tai Puuilosta, tai vähän joka tämmöistä rautakaupoista, eli sen keikon voi asettaa tähän. Sitä saa vähän säädettyä. Se on tämmöinen läpinäkyvä, niin se ei häiritse sitä itse kiekon esille tuontia siinä. Tässä kerrothan tässä Meltatexin tiedoissa, että tämä olisi 18-26 senttiä isolle lautaselle. No, nämähän on vissiin lautasia nämä kiekotkin. Jokuhan saattaisi laittaa noihin vaikka lautasiakin esille.
Eurastaja ei ole lautasia laittanut. Lautasilta syöhän ja kiekoilla heitetään. Ja lautasia ei panna esille, mutta kiekkoja voi laittaa vaikka esillekin. Mutta tämmönen. Ja tästä kans sitten hinta tuohon vanhaan tuohon grafiikkaansa, niin näette sen. Mutta tässä nyt oli siitä kerrottu, että miten teurastaja säilyttää omia kiekkoja. Ne kiekot, mitkä ei ole laatikossa, tai mitkä ei ole esillä hyllyssä, tai mitkä ei ole siellä kiekkotelihnessä, niin ne on sitten tsukassa ja päkiissä lisäksi. Ja tietenkin löytyy sitten noita Proditsun putkikassa ja sun muita, mihin voi laittaa reenikiekkoja kanssa. Ja, mutta niinhän ne säilyy teilläkin, kiekot siis. Että on tuota tsukassa ja on väkissä aina osa kiekosta. Mutta ei tällä kertaa muuta kuin kiitoksia, kun katsoit videon ja se on moro.